Tervetuloa munkin puolesta kaikille. Mä voisin ensin kuitenkin heittää pallon kanssa puheenjohtajalleni Elisa Vainikalle, joka kertoo, että miksi tämä työryhmä. Kiitos. Tervetuloa munkin puolesta tähän työryhmään. Ja tosiaan tässä tämä sai alkunsa oikeastaan siitä, että me Aulin kanssa ollaan oltu tuossa Flows of Power, vallanvirrat, Akatemia-hankkeessa, joka kuuluu tähän Suomen Akatemian Mediasoc-ohjelmaan. Ja Auli on jo siirtynyt uuteen projektiin, mutta mä olen edelleen tässä Flopossa tutkijana. Ja siinä on hyvin keskeisinä teemoina journalismi ja valta ja journalismin vallanpolitiikan kytkös. Ja me puhutaan myöhemmin tässä työryhmässä tuosta meidän pilottikeissistä siihen hankkeeseen liittyen. Ja sitten koettiin, että olisi hyvä päästä keskustelemaan myöskin niin kuin muiden valtaa ja politiikan journalismia tutkivien ihmisten kanssa. Ja sitten tosiaan, kun tämä aika vierähti ja päivät lykkääntyi, niin tämä ryhmän kokoonpano tietenkin vähän muuttui tässä, että osa esityksistä on jäänyt pois, mutta tosi mielenkiintoista kuulla nämä kaksi muuta esitystä, jotka jotenkin linkkaa kyllä hyvin tähän yksiin, tämän julkisen keskustelun kanssa esimerkiksi. Mutta joo, mä oon siis tutkijatohtorina yhteiskuntatieteiden tiedekunnassa Tampereen yliopistossa ja vielä tämän vuoden ajan tuossa Flows of Power-hankkeessa. Ehkä Auli, haluatko säkin esitellä parilla sanalla itsesi? Joo, mä oon siis Auli Harju, Tampereen yliopistossa tutkijana, kuten Elisa sanoi aikaisemmin tässä Flows of Power-hankkeessa pilottitutkimuksen osalta, mutta nykyään tutkin sitten nuorten tulevaa media-arke, media-alan tutkimussäätiön rahoittamassa hankkeessa tulevaisuuden media-arki nuorten kuvittelemana. Ja lisäksi on toisen järjestäjätahon, eli MeviRyn, kustantaman lehden media- ja viestintätoimitussihteeri. Ja Elisa kantaa ehkä vähän isomman vastuun tästä meidän esityksen esittämisestä, niin mä oon tässä nyt se käytännön puheenjohtaja, että meillä on siis kolme esitystä peräkkäin 20 minuuttia per esitys. Mä tarkkailen aikaa ja näytän esittäjille täällä lapulla sitten, että koska on 5 minuuttia ja koska minuutti jäljellä, ja kuten Kimmo sanoi, niin laittakaa kysymyksenne ylös, että chatti avataan sitten kaikkien esitysten jälkeen. Ja tosiaan eipä tässä kummempia, kukin esittäjä voi sitten niin kuin siinä esitellä itsensä aluksi, että meillä on ensimmäisenä Mikko Hautakangas ja Matleena Ylikoski puhuu siitä, kenen asiantuntijuus kuuluu, sitten Sanna Malinen siitä, kenen ääni kuuluu sosiaalisessa mediassa, ja sitten kolmantena sukelletaan metaforien maailmaan poliittisen kriisin uutisoinnissa. Mutta Mikko ja Matleena, olkaa hyvä. Kiitos, kiitos. Kiitos. Tässä laitan täältä meidän PowerPointin pyörimään. Näin. Joo, terve vaan. Ja tosiaan hienoa, että näin virtuaalisille MeVi-päivillekin saimme hienon ison yleisön nyt vielä ensimmäiselle esitykselle. Meidän otsikko on tosiaan, kenen asiantuntijuus kuuluu, moniäänisyys ja sen mittaaminen toimitusten arjen haasteena. Ja lyhyesti ensin taustataan, että mistä me on tähän aiheeseen tultu ja mitä kautta sitä tässä tarkastellaan. Mä oon tosiaan siis tutkijana tällä hetkellä Helsingin yliopistossa BIBU-hankkeessa, kansalaisuuden kuilut ja kuplat -hankkeessa. Ja tässä ja myös aiemmassa hankkeessa on kehitelty tällaista sovittelujournalismin käsitettä. Ja Matleena Ylikoski on nyt sitten tuore tutkijakollega, joka on vasta aloittanut väitöskirjatutkijan uran meillä Tampereen yliopistossa. Ja sen lisäksi me ollaan sovittelujournalistien yhdistys Sopiva ry:ssä, eli Matleena on sihteeri ja mä oon tällä hetkellä sen yhdistyksen puheenjohtaja. Eli meillä tässä esityksessä ei ole tarkoitus oikeastaan vastata tuohon kysymykseen, että kenen asiantuntijuus kuuluu, vaan me kerrotaan, että miten me on etsitty siihen kysymykseen vastauksia.
sekä tutkimuksen että tämän sovittelujournalistisen kenttätyön kautta. Ja sitten halutaan avata teille, että minkälaista keskustelua tuon kysymyksen ympärillä on nyt suomalaisissa toimituksissa meneillään ja miten me on sitä siihen tässä meidän omissa hankkeessamme törmätty. Eli meille niin kuin moniäänisyys näyttäytyy tämän sovittelujournalismin kautta tällaisena tärkeänä työkaluna julkisen keskustelun polarisaation ehkäisemisessä ja tunnistamisessa. Ja aloitetaan sillä, että mä kerron ensin, että mitä me on tähän mennessä tehty, ja sitten Madlena esittelee enemmän meidän käsitteellisteoreettista viitekehystä ja tällaisia tulevia kysymyksiä. Eli siis mä tietysti toivon, että mahdollisimman monet teistä on jo kuulleet sovittelujournalismista. Jos ette ole kuulleet, niin sovittelujournalismi.fi-sivulta löytyy meidän käsikirja, josta pääsee hyvin kiinni siihen, että mistä tämä käsite on syntynyt ja miten. Eli tämä oli tällainen toimintatutkimushanke Tampereen yliopiston tutkimuskeskus Kometissa vuosina 2016-2018. Koneensäätiön rahoittama Laura Ahvan johtama hanke, jossa me etsittiin työpajan muotoisen toimintatutkimuksen keinoja konfliktiherkkien aiheiden käsittelyyn. Ja tarkasteltiin näitä ongelmia, joita toimittajat kokee tiettyjen aiheiden äärellä. Ja tuossa meidän työssä silloin ei varsinaisesti vielä moniäänisyys käsitteenä noussut kauhean voimakkaasti pintaan, mutta näin jälkikäteen voi todeta, että moniäänisyyttä koskevat keskustelut on oikeastaan koko ajan olleet tämän sovittelujournalismin käsitteen hiomisessa keskeisiä. Eli näissä meidän työpajoissa toimittajat jako omia kokemuksiaan siitä, kuinka toimitusten rutiinit, syvälle juurtuneet tottumukset ohjaa usein niitä juttuprosesseja toistetaan samankaltaisia latuja ja tietenkin vahvistamaan vanhoja valta-asetelmia sitä kautta. Ne äänet, joita on totuttu haastattelemaan, pääsee ääneen kerta toisensa jälkeen ja tiettyjen aiheiden ympärillä esitetään samankaltaisia kysymyksiä, näin edelleen. Ja näissä työpajoissa puhuttiin siitä, että tämä keskustelun polarisoitumiseen liittyy usein syytös siitä, että media ja journalismi on aina niiden toisten puolella. Eli se suosii jollain tavalla tiettyjä puolueita tai haastattelee samoja asiantuntijoita tai kansalaisjärjestöjä, ohittaa vähemmistöjen argumentit ja niin edelleen. Eli tämä haastateltavien ja lukijoiden kokema journalismin puolueellisuus ja oman näkökulman puuttuminen mediasta toistui tällaisena ongelmana, jonka koettiin heikentävän toimittajien ja lukijoiden välistä luottamusta. No sitten tämä sovittelujournalistien yhdistys Sopiva syntyy myös yhtenä tällaisena tuloksena näistä meidän työpajoista. Ja Madlena ja minä sitten aika alkuvaiheessa jo alettiin osallistua tämän yhdistyksen toimintaan, jossa erityisesti Noora Kettunen on mainittava tällaisena liikkeelle panevana voimana. Ja siellä yhdistyksen piirissä alettiin miettiä sit sitä, että no nyt kun me on saatu tutkimuksen kautta tällainen käsite ja idea, joka tuntuu resonoivan monien toimittajien ihanteiden ja arjen kanssa, niin mitä olisi ne konkreettiset keinot, joilla edistettäisiin niitä tavoitteita? Mitä oikeastaan pitäisi tapahtua, että journalismi voisi olla vähemmän polarisoivaa ja kohdella oikeudenmukaisesti erilaisia ryhmiä, kansalaisryhmiä? Ja toisaalta samaan liittyy jotenkin se, että millaista tietoa nykytilanteesta tarvitaan, jotta voidaan sitä kehittää. Ja sitten syksyllä 2018 meidän toimintaan tuli mukaan yksi koodari, joka on kiinnostunut julkisen keskustelun parantamisesta, ja hänen mukaantulo oli sillä tavalla onnenpotku, että hän toi mukaan osaamista, jonka kautta alettiin ideoida tällaista konkreettista mittaamisen työkalua, jolla voisi selvittää sitten tapauskohtaisesti, että onko näissä keskustelun yksipuolisuutta koskevissa väittämissä jotain perää. Ja silloin syntyi tämä moniäänisyysmittari. Se on tuossa slaidilla tuo yksi pyöreä logo tuossa keskellä ruutua. Moniäänisyysmittaria alettiin kehittää. Kyseessä on siis, Madlena näyttää kohta, miltä se konkreettisesti näyttää, mutta sen tarkoitus on siis olla tällainen konkreettinen tekstiaineisto ja konepohjaisesti analysoiva työkalu, joka tekee aika paljon sen kaltaista sisällön erittelyä, mitä journalismin tutkimuksessa on vuosikymmeniä tehty käsipelillä. Eli että jotakin valitaan jokin aihe, tarkastellaan valittuja medioita tietyllä aikavälillä sen selvittämiseksi, että minkälaista keskustelua siitä aiheesta journalismissa näkyy.
Ja sitten tällä mittari-idealla osallistuttiin vuonna 2019 Helsingin Sanomain säätiön uutisraivaajakilpailuun. Ja sen kautta saatiin hyvin hyvää palautetta ja jätti tällaista boostia tälle meidän hankkeelle, koska samaan aikaan mediataloissa jo käytiin valmiiksi keskustelua monimuotoisuudesta, moniäänisyydestä ja erityisesti sukupuolijakaumasta ja sen tasapuolisuudesta. Muistatte varmaan Helsingin Sanomien tämän mittariprojektin, jossa tarkkailtiin, että kuinka paljon Hesarin sivuilla näkyy miehiä ja naisia, ja Ylellä on ollut vastaavia tällaisia kehityshankkeita. Eli tämä meidän mittarihanke tässä uutisraivaajakilpailussa osui hyvin sellaiseen keskusteluun, joka oli jo meneillään, ja tuntui tuovan siihen sitten vielä jotain lisää, koska meidän mittari toi sukupuolijakauman lisäksi muitakin edustavuuden kysymyksiä esille, esimerkiksi erilaisten taustaorganisaatioiden tunnistamisen ja näin. Eli tämä on niin kuin sitä työtä, mitä me on tehty. Me ei voitettu uutisraivaajaa, mutta me saatiin siitä hyvin lisää ymmärrystä siitä, mistä me tarvitaan lisää ymmärrystä. Ja sen kautta sitten Matleena on tullut mukaan myös tähän niin kuin tutkijan polulle ja lähtenyt omalla projektillaan selvittämään moniäänisyyttä suomalaisella journalismin kentällä. Ja seuraavaksi Matleena voitkin kertoa siitä. No niin, kiitos ja terve munkin puolesta. Moniäänisyydestä niin kuin käsitteenä, että kun se on niin uniikki suomen kielen sana ja sitä käytetään niin monella eri tavalla, että mä olen lähtenyt, niin kuin, lähestynyt sitä asiaa kansainvälisen tutkimuksen kautta, niin kuin diversityin ja pluralismiin liittyvän tutkimuksen kautta. Ja täytyy mainita tässä, että kun nämä moniäänisyyden niin kuin synonyymit, monipuolisuus, moninaisuus no, moninaisuus ehkä tärkeimpänä tällä hetkellä, niin se on, siitä joskus puhutaan jopa enemmän kuin moniäänisyydestä, etenkin nyt viime vuoden aikana oli nämä Me Too ja BLM-liikkeet, niin siitä sitten sen alla tavallaan on käyty tätä, Suomessakin tätä keskustelua näistä tiedostamattomista ennakkoluuloista ja rasismista journalismissa, josta puhuttiin muun muassa viime maanantaina Vikesin järjestämässä journalistien verkkotapahtumassa. Ja tämän moninaisuuskeskustelun alla nimenomaan nähdään ongelmana etnisten ryhmien, sukupuolivähemmistöjen ja muiden normista poikkeavien ihmisryhmien puuttuminen mediakuvastoista ja tarinoista, tai toisaalta heidän rooliensa kapeus silloin, kun he sattuu saamaan äänensä kuuluviin. Toki siellä Vikesin tilaisuudessa puhuttiin myös asiantuntijuuden yksipuolisuudesta, mutta tässä moniäänisyyskompassissa, jonka olen koonnut, niin liikutaan täällä haastateltavat näkökulmat sakaroissa tämän moninaisuuskeskustelun alla. Mutta tosiaan kansainvälisessä tutkimuksessa tämä tutkimusperinnä on hyvin paljon laajempaa. Tuolla reunalla näette juoksee noita käsitteitä, käsitepareja, joiden alta tätä tutkimusta on kartoittanut. Ja ajatus on, että tämä moninaisuuskompassi tässä on ikään kuin erilaisia tulokulmia tähän diversity-tutkimukseen. Ja nämä kompassin sakarat yhdessä tai kenties jotkut näistä sitten voisi muodostaa semmoisen käsitteellisen rakenteen tälle moniäänisyyskäsitteelle, jota ei siis suomen kielisessä tutkimuksessa ole hirveästi määritelty tähän asti. Ja nyt jos näitä sakaroita lyhyesti käy läpi, niin täällä jos lähdetään valkoiselta pohjalta liikkeelle, siellä on tämän median rakenteellinen puoli, niin siellä nämä mediatoimijat, mediapolitiikka, näiden on paljon tutkittu siitä näkökulmasta, että kuka mediat omistaa, minkälaisia tukeja he saa, minkälaista mediapoliittista sääntelyä on, ja sillä tavalla ajateltu, että mitä enemmän on erilaisia medioita, sitä moninaisempaa on myös sisältö siellä toisessa päässä, mitä nämä mediat tuottaa. Tätä tutkimusta on paljon. No sitten tämä toimitukset, toimittajat sakara täällä ylhäällä, niin on tärkeä niin kuin rakenteisiin liittyvä kysymys, moninaisuuden kysymys myös, eli millaisia meidän toimitukset ja toimittajakunnat on, onko sukupuolet tasaisesti edustettuina, millaisista taustoista, millaisia arvoja heillä on. Ja tietysti sitten se, että millaisia normeja ja käytäntöjä eri toimituksiin on muodostunut, eli miten sitä journalismia tehdään ja millä resursseilla. No sitten täällä vaihtoehtotutkimushaarassa, tai täällä formaatti- ja vaihtoehtotutkimushaarassa tarkastellaan usein nimenomaan radio- ja televisio-ohjelmien jakaumaa. Että tarjotaanko ihmisille uutisia, dokumentteja, draamaa, tosi-tvtä, ja miten se sitten vaikuttaa tähän moninaisuuden toteutumiseen. Ja tässä voidaan toki myös tarkastella yksittäisen jutun formaattia,
Eli että onko esimerkiksi pitkä narratiivinen juttu tyypillisesti moninäkökulmaisempi kuin vaikkapa perusuutinen ja niin edelleen. Eli tämä on vähän tämmöinen tekninen lähestymistapa moninaisuuteen. Ja tähän tutkimusperinteeseen liittyy sekin tapa, että laskemalla lasketaan, ketkä näissä eri kanavissa tai formaatissa esiintyy tai pääsee ääneen. Puhutaan tämmöistä demografisesta edustavuudesta, josta päästäänkin sitten tänne violetille taustalle, joka on tämän niin kuin journalismin sisältöjen sisäinen moninaisuus. Puoli. Ja täällä haastateltavat lähteet Sakarassa tosiaan usein tarkastellaan jutuissa esiintyviä haastateltavia tietolähteitä, ovatko he miehiä ja naisia, mitä yhteiskunnallista instituutioita he edustaa, tai ovatko vähemmistöedustajia esimerkiksi. Ja tähän liittyy se kaikille tuttu tutkimustulos, että medialla on taipumus suosia tämmöisiä yhteiskunnallisesti korkealle asemoituvia haastateltavia, jolloin kokonaisia ryhmiä saattaa jäädä sitten marginaaliseksi katveeseen. Ja tämä näkökulmien sakara sitten menee näiden haastateltavan sakaran kanssa niin kuin moniin osin limittäin. Eli samalla kun lasketaan, että ketkä tulee siteeratuksi mediassa, samalla voidaan myös arvioida sitä, että missä roolissa hän tämä siteerattu esiintyy. Onko hän negatiivisessa vai positiivisessa valossa esillä, tai kuinka paljon painokkaasti tai paljon hän saa puhetilaa. Ja tällä on tietysti merkitystä siinä mielessä, että kuinka paljon haastateltava pystyy vaikuttamaan siihen näkökulmaan, joka siinä jutussa valitaan. Ja näkökulmalla sit tarkoitetaan usein sitä kehystä, jolla tietty ilmiö jutussa kehystetään. Ja sitten tämä se kysymys, että lisääkö haastateltavien lisääminen niin kuin näkökulmia siinä jutussa, eli että onko niin kuin syy-seuraus suhteessa toisiinsa, niin se on ristiriitainen. Tästä on tutkimustuloksia puolesta ja vastaan. Sitten vielä nämä viimeiset sakarat täällä on erittäin tärkeitä moninaisuuden ulottuvuuksia, eli niin kuin tavallaan se loppupään monipuolisuus, eli käytön monipuolisuus. Eli että miten nämä jutut, journalismi niin kuin jaellaan ihmisille, miten algoritmit siihen vaikuttaa, minkälaisia kuplia syntyy. Ja sitten tietysti se ihmisen oma tulkinta, miten hän lukee niitä juttuja, kuinka moniäänisesti tavallaan hän, ihmiset lukee näitä juttuja, mitä he haluavat nähdä ja lukee, ja sitten vielä sekin, että yleisö voi tosiaan päätyä hyvin erilaisiin tulkintoihin ja johtopäätöksiin kuin mitä toimittaja on tarkoittanut. Ja itse ajattelinkin, että tämän moniäänisen journalismin kannalta tärkeimpiä ovat nämä viimeiset sakarat täällä nämä violetilla taustalla. Ja ajattelen tällä hetkellä, että moniäänisyysmittarin pitäisi saada käsittelemään näitä kaikkia neljä ulottuvuutta, jotta se todella olisi niin kuin käyttökelpoinen työkalu toimituksiin, kun se tällä hetkellä kuitenkin enempi operoi, tai oikeastaan ainoastaan operoi tuolla haastateltavat osastolla. Ja mä näytänkin nyt lyhyesti moniäänisyysmittarin siinä asussa, missä mediatalojen pomot näki sen uutisraivaajakilpailun aikana. Eli täällä tänne syötetään jonkun tietyn median tekstimuotoinen arkisto, ja sitten sieltä pystytään tämmöisillä hakuominaisuuksilla etsimään, että ketä tietystä aiheesta on haastateltu, eli ihan näin top-listaa, että ketkä on esiintynyt esimerkiksi talousaiheisissa jutuissa, ja sitten heidän niin kuin sukupuolijakauma, mitä instituutioita he edustaa, minkälaisella tittelillä he esiintyy, mitä puoluetta he edustaa, jos puolue on mainittu, eli tämän kaltainen oli siis tämän mittari silloin uutisraivain aikana. Mutta sitten jotenkin minulla on tullut tässä sellainen matkavarainen ajatus, että mittarista pitäisi kehittää sellainen työkalu, että kun toimittaja tarttuu johonkin aiheeseen, niin hän voisi tämän mittarin avulla tarkistaa, että mitä aiheesta aiemmin kirjoitettu ja sitten niitä ominaisuuksia tarkemmin. Ja tämän tiedon perusteella sitten olisi helpompi lähteä juttuun, joka omalta osaltaan moniäänistäisi sitä aiheesta käytyä keskustelua. Kiitos Aulille 5 minuutin vinkkaamisesta. Olemme rekisteröineet. Joo, me saatiin tosiaan tämän mittarin esittelyn, uutisraivaajaprosessin kautta esittelyn myötä hyvää kontaktia siihen, että millä tavalla mediatoimijat tähän aiheeseen tarttuu, miten he sen näkee ja miten ajattelee, että tätä voisi arjessa parantaa. Etenkin Yle ja STT oli meille tärkeitä keskustelukumppaneita. Ja meille konkretisoitu se, että miksi just tällainen mittari voi olla tärkeä siinä, että meidän ylevät yleiset tavoitteet tulisi edistetyksi siellä arkitodellisuudessa.
puhutaan tietysti mielellään niin sopivan kokouksissa kuin mediatalojen toimituksissakin demokratiasta ja yhdenvertaisuudesta ja osallisuuden tukemisesta, mutta ne on aika isoja elefantteja haukattavaksi siinä kohtaa, kun toimittaja aamulla tarttuu päivän juttuaiheisiin. Ja näitä käytännön työkaluja selvästi kaivataan toimittajien ja johtajien piirissä, ja tämä Jouko Jokisen sitaatti tässä meidän slaidilla tiivistää hyvin sen keskustelun, jota meille usein siinä toisteltiin, että jos et voi mitata jotain ominaisuutta, et voi myöskään johtaa ja tavoitella. Eli mediatalot ja päätoimittajat kertoo mielellään tekevänsä moniäänistä journalismia, ja sitä pidetään aika jotenkin itsestäänselvästi laadukkaan journalismin ihanteena ja kriteerinä, joten se ajatus siitä, että sen ihanteen toteutumista voisi seurata ainakin osin automatisoidusti, jopa päivittäin tällaisina selkeinä graafeina ja numeroina, jotka tulee jonkinlaisina sähköpostiraportteina, niin se on tietysti mediajohtajien näkökulmasta hyvin houkutteleva. Ja tällaisia esimerkiksi nämä sukupuolimittarit jo tarjoaa, niitä on muitakin kuin meidän mittarimme, jotka tämän tyyppistä seurantaa tekee. Ja toimituksissa jo valmiiksi käydään tällaista itsekriittistä keskustelua haastateltavan valinnoista, näkökulmien monipuolisuudesta, ja siellä on sellaisia omia tuntumia asioista ja aiheista, jotka on taipuvaisia korostaa, että siellä korostuu tietyt asiantuntijat ja tietyt äänet, että ne on niin kuin aika joskus yksipuoliseksi koettuja ne käsittely, ja sitten tämä tällainen mittaaminen koetaan, että se palvelisi suoraan sitä tarvetta, että voitaisiin tunnistaa ne ja vielä laajentaa sitä käsittelyä näissä aiheissa. Eli tämä oli tietysti meille sellainen keskeinen oppi tämän mittarityön puitteissa, että jos halutaan muuttaa journalismin rakenteita, niin silloin tällainen digiä ja statistiikkaa ja arkista asennetta korostava lähestymistapa tuntuu toimivalta. Mutta tietysti kriittinen tutkija sitten voi kääntää tämän kysymyksen myös siihen, että no mitä rajoituksia tällaiset mahdollisuudet sitten tuo mukanaan. Eli tuon Jokisen kommentitkin voi lukea niin, että sitä saa mitä mittaa. Eli mitä sitten tarkoittaa, jos tällainen mittari ja sen rajoitukset ohjaa moniäänisyyden ymmärrystä ja siihen pyrkimistä. Että mitä tarkoittaa, jos moniäänisyys hahmottuu tällaisena vaikka 50-50 jakaumaan tähtäämisenä tai muuna. Ja meidän mittarin kehittäjien mielestä tietenkään tämä mittari itsessään ei riitä. Me nähdään, että tämä ei ole mikään robotti, vaan tämä on enemmän käsityökalu, joka auttaa vasta niiden oikeiden kysymysten äärelle. Ja myöskin meidän uutisraivaajakonseptiin koko ajan sisältynyt tällainen inhimillisen asiantuntijatyön osuus, jossa tämän mittarin tuottamaa dataa voitaisiin sitten kriittisesti analysoida ja kontekstoida ja kehittää edelleen. Ja tämä on nyt tietysti se tutkimusta kiinnostava puoli erityisesti. Niin, tavallaan nämä jatkokysymykset, mitä tästä heräsi tästä uutisraivaaja-projektista, on esimerkiksi se, että mihin kohtaan tätä toimituksellista prosessia meidän pitäisi vaikuttaa, jotta parhaiten päästäisiin lisäämään journalismin koettua moniäänisyyttä. Eli tämä moninaisuuden ketjun alkupäähän vaikuttaminen esimerkiksi ei automaattisesti välttämättä johda loppupään moninaisuuteen, esimerkiksi just toimittajakunnan sisäisen moniäänisyyden ja moninaisuuden lisääminen ei yksin riitä. Ja sitten tämä vähemmistö, etnisyys, toiseuskysymys on niin kuin moniäänisyyden käsitteen kannalta tosi tärkeitä ulottuvuuksia, mutta todella vaikeita mitattavia, suorastaan epäeettistä niitä niin kuin, tulkita jonkun ihonvärin tai nimen perusteella tämmöisen etnisen vähemmistön tai muuten. Eli tässä esimerkiksi on se, niin kuin representaatioiden monimuotoisuuden kehittäminen on oltava jonkun muun varassa kuin mittarin tai tekoälyn. Ja sitten tämä kysymys, että pelkästään ei riitä, että meillä on moniaisia sisältöjä, vaan että ne pitäisi päätyä vielä siellä yleisöjen luettavaksi, niin sekin on erittäin tärkeä kysymys. Ja sitten se, että mistä niitä useammanlaisia ääniä sitten löytää. Mutta meillä on hyvin tiedossa, että monenlaiset reunaehdot määrittää haastateltavien löytymistä ihan siitä lähtien, että onko heitä tai suostuvatko he haastateltavaksi. Ja nyt tässä esimerkiksi eräässä suomalaisessa taloustoimittajan haastattelututkimuksessa tuotiin esille se, että taloustoimittajat kokee sen julkisen talouskeskustelun liian yksiäänisenä, mutta silti sen moniäänistäminen tuntui todella vaikealta. No tämän moniäänisyyden lisäämisen voi nähdä myös yrityksenä vastata yleisön luottamuksen kriisiin. Eli miksi joku tai jotkut ihmiset luottaisi sellaiseen mediaan, jossa
tai vielä maksaisikin siitä, missä ei koskaan käsitellä heidän kaltaisia ihmisiä tai heitä koskettavia juttuja ja näkökulmia. Tähän liittyy Elisa Vainikan väitöstutkimus, jossa hän totesi, että yhteiskunnassa on paljon ryhmiä, joilla ei ole joko kiinnostusta tai pääsyä journalismiin. He sitten keskustelevat ja liikkuu omissa kuplissaan, joihin informaatio tulee ihan muualta kuin journalismista. Ja tämän marginalisaation ympärille syntyy ulkopuolisuuden alakulttuuria, jonka monet toimittajat on jo tunnistanut ongelmaksi. Mutta yhtä aikaa ongelma on sitten sekin, että mitä tahansa mielipiteitä tai näkemyksiä ei kuitenkaan haluta julkaista pelkästään tämän moniäänisyyden tai inkluusion nimissä. Ja tämän ongelman ratkaiseminen vaatii kyllä paljon lisää ymmärrystä moniäänisyydestä ja pitkälle vietyä journalistista harkintaa myöskin. Ja tässä olikin sitten meidän kysymykset, joihin toivotaan teiltä loppukeskustelussa sitten reaktiota. Kiitos Mikko ja Matleena ja tosiaan yleisölle siellä muistutus, että kirjoittakaa kysymyksenä muistiin tai pitäkää ne mielessä, niin sitten kahden mun esityksen jälkeen jatketaan. Seuraavaksi Sanna Malinen sitten sosiaalisen median puolelle. Joo, hei vaan kaikille. Koitetaan jakaa täältä sitten. No niin, näkyykö ja kuuluuko? Näkyy hyvin. No niin, hyvä juttu. Joo, eli mulla on nyt sitten vähän toisenlainen näkökulma, että mun tutkimus ei liity oikeastaan millään lailla journalismiin, että tämä on sitten enemmän just tätä niin kuin kansalaisjournalismia. Tämä mun esitys perustuu tämmöiseen artikkeliin, joka kirjoitettiin vuosi sitten yhdessä Aki Koivulen ja Ilkka Koirasen kanssa. Me ollaan kaikki töissä tuolla Turun yliopistossa taloussosiologian oppiaineissa. Ja niin vielä itsestäni semmoinen lyhyt esittely, että mä oon tosiaan Sanna Malinen ja tällä hetkellä työskentelen Turun yliopistossa ja mun tämänhetkinen postdoc-projekti liittyy just tähän niin kuin sosiaalisen median tavallaan vallankäyttöön, eli siihen, miten sisältöä moderoidaan, miten sitä muokataan ja miten siellä pyritään vaikuttamaan. Okei, eli tämä artikkeli, johon tämä mun esitys perustuu, on otsikoitu tälleen, en ala lukemaan sitä, mutta kuten otsikko kertoo, niin meidän tutkimuskohteena on henkilöt, jotka pyrkivät vaikuttamaan toisten mielipiteisiin sosiaalisessa mediassa. Ja me haluttiin selvittää, että onko tässä niin kuin vaikuttamispyrkimyksessä taustalla jotakin tällaisia niin kuin digitaalisia kuiluja. Ja jos olette kiinnostunut tuosta artikkelista tarkemmin, niin tosiaan tuosta löytyy sitten tuo linkki, missä pääsee tutustumaan kyseiseen kesällä julkaistuun paperiin. Ensin vähän taustaa. Joo. Eli kuten me kaikki tiedetään, niin sosiaalinen mediahan on tosi tehokas väline kaikenlaiseen mielipiden vaikuttamiseen ja siihen on monia syitä. Mä oon tässä nyt listannut vaan pari tällaista ensimmäisenä mieleen tulevaa keskeistä syytä. Eli yksi on se, että se on tosi tärkeä poliittisen keskustelun kanava. Ja sitten myöskin sosiaalisen median on todettu altistava hyvin erilaisille ja vastakkaisille mielipiteille. Esimerkiksi tämä Baanich on tutkimuksessa tämän havainnut, mikä on vähän ristiriidassa tämän kuplakeskustelun kanssa. Mutta tosiasia on, että niistä kuplista huolimatta sosiaalisessa mediassa on mahdollisuus löytää sellaisia näkökulmia keskusteluita, mihin ei välttämättä siinä omassa online-elämässä, offline-elämässä aina on mahdollisuutta. Ja sitten tietysti sosiaalisen median verkostomainen rakenne on omiaan antaa näkyvyyttä tällaisille niin sanotulle mielipidejohtajille. Mä en tiedä, mikä tässä nyt olisi sopiva termi tällaisista henkilöistä, jotka on niin kuin näkyviä, kuuluvia, tuovat hyvin mielipiteensä esille ja heillä on myös niin kuin pyrkimys vaikuttaa muihin ihmisiin. Eli voidaan puhua vaikuttajista. Esimerkiksi influencerit on nykyään hyvin tämmöinen arkinen termi, tai influential users tai opinion leaders, mutta kuitenkin niin kuin traditionaalisissa tutkimuksissa tämmöisestä niin kuin mielipidevaikuttamisesta on ylipäätänsä havaittu, että niin kuin se menee yleensä tällä tavalla, että verkostoissa on tällaisia edelläkävijöitä, jotka on arvostettuja niin kuin näiden sosiaalisten verkostojensa keskuudessa. Ja he sitten välittää tämän informaation henkilöille, jotka eivät välttämättä ole sitten niin hyvin perillä asioista. Eli tämä on niin kuin se poliittisen vaikuttamisen, mielipidevaikuttamisen perusmalli, mitä on tutkittu jo kauan sitten ennen internetin syntyä, sosiaalisen median syntyä. Mutta siis internetissä vaikuttajat on yleensä semmoisia aktiivisia sisällöntuottajia.
he on runsaasti vuorovaikutuksessa muiden kanssa, eli he on niin kuin hyvin semmoisia niin kuin ulospäin suuntautuneita, kiinnostuneita muista, kommunikoivat muiden kanssa, he on ystävällisiä, he omaavat myös hyvät argumentaatiotaidot, eli he ovat hyviä keskustelijoita. Ja yleensä ne, jotka kokevat itsensä vaikuttajiksi, myös pyrkivät aktiivisesti vaikuttaa muiden mielipiteisiin. No sitten hieman osallistumiskuiluista, eli me on varmaan kuultu kaikki tästä digital divide-teoriasta, eli alkuvuosinahan se tarkoitti aika paljon sitä, että ihmisillä on hyvin erilaiset niin kuin resurssit sen suhteen, että miten päästään internettiin, eli kaikilla ei ole mahdollista käyttää nettiä, kaikilla ei ole niin kuin, taitoja, kaikilla ei ole rahaa hankkia tarvittavia välineitä, eli hyvin paljon niin kuin vaikutti tämä, minkälaista yhteiskuntaluokasta olet tai missä asut, niin vaikutti siihen, kuinka paljon pystyt osallistumaan netissä. Mutta sitten tutkimus on edistynyt ja sitten tietysti niin kuin tilanne on muuttunut sillä lailla, että meillä kaikilla on varmaan mahdollisuus älypuhelimiin ja meillä on kaikilla niin kuin mahdollisuus käyttää jotain Facebookia tai vastaavia tämmöisiä sosiaalisen median alustoja, jossa on niin kuin mukana ihmisiä hyvin erilaisista sosioekonomisista taustoista. Niin siitä huolimatta, että vaikka me kaikilla on pääsy sinne internettiin, niin ihmiset kuitenkin käyttää hyvin eri tavalla nettiä. Ja tavallaan niin kuin näistä eriytyneistä käyttötavoista ja käyttömotivaatioista tulee sitten niin kuin erilaisia seurauksia ja toiset hyötyvät käytöstä enemmän kuin toiset. Etenkin tämä poliittinen osallistuminen on ihan aikojen alusta, niin se on niin kuin yhdistynyt tosi voimakkaasti sellaiseen niin kuin parempaan ja korkeampaan sosioekonomiseen taustaan, eli poliittisissa keskusteluissa on ollut tosi paljon äänessä miehet ja korkeasti koulutetut. Ja sitten etenkin tämä poliittinen sisällön tuotanto on aika voimakkaasti nähty tämmöiseksi vähän elitistiseksi. Eli se on niin kuin jotakin, missä dominoivat tällaiset niin kuin korkeammin koulutetut ja osaavammat henkilöt, parempi tuloiset henkilöt. Sitten esimerkiksi taas joku tämmöinen sosiaalisen median viihdekäyttö yleensä assosioituu tämmöiseen vähän niin kuin alempaan sosioekonomiseen asemaan. Ja tosiaan aiempi tutkimus niin kuin antaa olettaa, että tämmöinen aktiivinen poliittinen osallistuminen edellyttää monenlaisia taitoja. Eli pitää kyetä niin kuin ymmärtämään erilaisia kokonaisuuksia, ilmaista itteensä hyvin niin kuin, vetoavasti. Pitää vedota toisiin ihmisiin. Pitää olla monenlaisia niin kuin sisällöntuotannon taitoja. Pitää myös olla niin kuin aikaa ja resursseja. Eli tässä tutkimuksessa me halutaan selvittää, että keitä on ne sosiaalisen median käyttäjät, jotka haluaa vaikuttaa muiden mielipiteisiin ja onko tässä havaittavissa jotain digitaalisia kuiluja. Me käytettiin tästä tämä ISS-mittaria, joka on varmasti tuttu monista niin kuin tämmöisistä tietotekniikan taitotutkimuksista. Siinä on 5 tämmöistä erilaista ulottuvuutta. Ja meidän aineistona oli tämmöinen iso kysely, eli liki 4000 vastaajaa, mikä voi sanoa, että Suomessa on niin kuin todella iso aineisto ja voi sanoa, että se on niin kuin väestötasolla hyvin edustava aineisto. Eli meillä on tämmöinen väestötason perinteinen niin kuin paperilomakekysely sekä online-paneeliaineisto. Ensin me katsottiin siitä aineistosta, että keillä on tämmöisiä vaikuttamispyrkimyksiä ja me löydettiin sieltä 3 hyvin erilaista sosiaalisen median käyttömotivaatio, eli vaikuttaminen. Sitten on tämmöinen sosiaalinen yhteydenpito ja tiedonhaku. Ja sitten me keskityttiin erityisesti tähän vaikuttamiseen ja haluttiin katsoa erilaisia taustamuuttujia. Eli esimerkiksi miten kiinnostus politiikkaan, miten nämä erilaiset digitaaliset taidot ja sitten esimerkiksi ikä, sukupuoli ja koulutus selittää eroja näissä ihmisten vaikuttamispyrkimyksissä. Joo, eli me rakennettiin tällä faktorianalyysillä se muuttuja. Se on tämä influencing-niminen muuttuja ja siihen kuuluu tämmöisiä asenneväittämiä. Kysyttiin, että käytän sosiaalista mediaa ja ne on nämä lihavoidut väittämät. Eli käytän sosiaalista mediaa jakaakseni hyödyllistä informaatiota, ilmaistakseni sosiaalisia tai yhteiskunnallisia mielipiteitäni, kommentoidakseni ja jakaakseni uutisia, vaikuttaakseni muiden mielipiteisiin sekä osallistuakseni aktivistiryhmän toimintaan. Eli sieltä nousi aika selkeästi tuommoinen vaikuttajien ryhmä. Sitten tuloksista. No, tässä on ensin katsottu näiden taitojen mukaan suoria yhteyksiä niin kuin tällä vaikuttajuudella ja taidoilla. Ja nämä suorat yhteydet kertoo nyt sen,
että kaikilla näillä taitoulottuvuuksilla on selkeä positiivinen yhteys tähän vaikuttajuuteen. Eli he ovat näillä kaikilla mitattuna omasta mielestään taitavia. Sitten me verrataan tässä näitä suoria yhteyksiä vakioituihin yhteyksiin. Eli tämä vakiointi tarkoittaa, että näistä punaisista äppyröistä kertoo siitä vaikutuksesta, kun sieltä on poistettu nämä demografiat, eli sukupuoli, ikä, koulutus ja niin edelleen. Ja sitten poliittinen kiinnostuneisuus ja sitten näiden muiden taitoulottuvuuksien keskeiset korrelaatiot. Eli sieltä nousee nyt tosi selvästi esiin nämä operationaaliset taidot ja luovat taidot. Eli nämä operationaaliset taidot on semmoisia teknisiä taitoja, aika suoraviivaisia, että siinä kysytään, että osaan, no mä nyt muistan nämä yksityiskohtaisesti, mutta osaan tehdä sitä ja osaan ladata tiedoston ja osaan, siis tämmöisiä niin kuin aika konkreettisia käyttötaitoja. Ja sitten ne luovat taidot liittyy siihen sisällön tuottamiseen erityisesti. Ja tosiaan nämä kaksi on niin vahvoja, että ne näkyy siellä niin kuin tuosta vakioinnista huolimatta, ne positiiviset yhteydet. Eli sitten tuloksista. Eli me kysyttiin, että ketkä pyrkii vaikuttamaan somessa. Niin ikä ja sukupuoli oli semmoiset todella selkeästi vaikuttavat ennustajat tälle niin kuin vaikuttamiselle. Eli sieltä löytyi miehet ja alle 50-vuotiaat. Tietysti tuo ikä on vähän silleen hassu, että kun ehkä alle 50-vuotiaat on muutenkin niitä aktiivisempia sosiaalisen median käyttäjiä, mutta tässä meidän tutkimuksessa täytyy huomioida se, että tässä on ollut mukana tosiaan niitä liki 80-vuotiaita ihmisiä, kun tämä on ollut väestötason kysely, niin tässä on ollut aika hyvin edustettuna myös ne ikäihmiset. Kun yleensä tämmöisissä sosiaalisen median tutkimuksissa keskitytään varmaan just näihin nuorempiin ikäluokkiin. Ja me tosiaan havaittiin, että näillä vaikuttajilla, jotka haluavat vaikuttaa siis muihin, mehän ei tiedetä, mikä se heidän todellinen vaikutuksensa muihin on, vaan se, että he itse kokevat itsensä vaikuttajiksi ja haluavat tehdä, vaikuttaa muiden mielipiteisiin. Niin selkeä yhteys löytyi sieltä näiden kaikkien digitaitojen ja vaikuttamispyrkimysten välillä. Ja etenkin tekniset ja luovat taidot näyttivät olevan olennaisia tässä. Eli voidaan sanoa, että tässä poliittisessa osallistumisessa olisi osallistumiskuiluja edelleen. Eli sellaiset henkilöt, jotka on taitavia ja tietää paljon asioista, joilla on paremmat digitaidot, jotka ovat taitavampia luomaan sisältöä ja käyttämään näitä erilaisia teknologioita, niin he myös pyrkivät vaikuttamaan toisten mielipiteisiin. No mitä tämä sitten tarkoittaa? Eli mitä me voitaisiin näiden tulosten perusteella keskustella, mitkä on semmoisia tavallaan asioita, mitä olisi hyvä huomioida jatkotutkimuksissa. Niin yksi on se, että mitkä on tässä meidän nykyisessä poliittisessa keskustelukulttuurissa niitä olennaisia taitoja. Miten voi tulla kuulluksi ja vaikuttaa muihin. Tämä on mun mielestä semmoinen asia, mitä ei hirveästi ehkä tutkittu tässä meidän nykyisessä poliittisessa internetkulttuurissa, sosiaalisen median kulttuurissahan on esimerkiksi tuo visuaalisuus todella korostunut. On paljon just meemejä, videoita, on videoblogeja, Insta, niin edelleen. Ja vaatii semmoisia uudenlaisia taitoja. Tavallaan täytyy pystyä tiivistämään se sanoma hyvin tehokkaasti. Täytyy olla kuvankäsittelytaitoa, täytyy olla huumoria, täytyy olla tosi nopea reagoimaan ajankohtaisiin asioihin. Eli semmoisia hirveän kokonaisvaltaisia taitoja. Ja sitten täytyy muistaa se, että ylipäätänsä sosiaalisessa mediassa, jos joku jos haluaa saada huomioon omille näkökulmille ja haluaa saada tavallaan suosiota, niin se edellyttää sitä, että täytyy kyetä jotenkin vetoamaan muihin ihmisiin, koska jos ei kukaan lue sun postauksia, jos kukaan ei klikkaa, kukaan ei jaa niitä sun tuottamia sisältöjä, niin silloinhan sua ei käytännössä ole siellä olemassa. Eli ollakseen suosittu ja saadakseen jotain vaikutusvaltaa, niin täytyy kyetä tuottamaan sellaista sisältöä, joka vetoo muihin ihmisiin, ja poliittisessa keskustelussahan se on usein sellaista sisältöä, joka vetoo muiden tunteisiin ja resonoi jollain tavalla.
Eli tosiaan, kuten sanoin, niin tämä nykyinen poliittinen keskustelukulttuuri ehkä edellyttää sellaisia niin kuin aika monipuolisia taitoja, että paitsi niin kuin näitä tämmöisiä uusia mediataitoja, niin täytyy myös olla semmoisia perinteisiä keskustelutaitoja, retorisia taitoja. Eli täytyy niin kuin kyetä perustelemaan, argumentoimaan, täytyy niin kuin, pystyä kirjoittamaan semmoisia uskottavia kommentteja, niin pitää aika hyvinkin ilmeisesti kirjoittaa, että jos on kauhean niin kuin, että kirjoitustaito on semmoinen puutteellinen, niin en usko, että niin kuin välttämättä hirveästi voi saada sellaista vaikutusvaltaa. Ja lopuksi mä haluaisin oikeastaan esittää kysymyksen, että onko näistä taidoista, joita ehkä vähän on nyt viime aikoina sillain tässä niin kuin, tämmöisessä osallistumistutkimuksessa niin kuin jätetty vähemmälle huomiolle, koska on ajateltu, että kaikki nyt osaa käyttää Facebookia, kaikki nyt osaa käyttää sitä älypuhelinta ja nettiä, niin onko niistä taidoista tullut ehkä jopa semmoinen entistä merkittävämpi tämmöinen niin kuin jakoja tuottava tekijä eri sosiaalisten median käyttäjien välillä? Ja kiitos. Tässä mun esitys oikeastaan olikin. Eli näköjään mulle ei tullut aikavaroitustakaan. Oliko mä vähän liian nopea? Saavutit 15 minuuttia, mutta se on todella, todella hyvä. Että ei tarvinnut näyttää lappuja. Okei, mutta joo, lopuksi vielä siinä on lähdeluettelu, että jos jotakuta kiinnostaa, tai siis lähinnä sen takia, että jos nämä kalvot on jossakin sitten jaossa, niin sitä silmällä pitää. Mutta kiitos, kun kuuntelitte, ja niin odotan mielenkiintoista kommenttia. Kiitos Sanna kiinnostavasta esityksestä, ja siirrytään sitten session viimeiseen esitykseen. Elisa jakaa sen tuolta, ja Elisa Vainikka ja minä sitten koko kirjoittajakaartin puolesta se esitetään. No niin, eli näkyykö kaikille nytten? Ainakin mulle. Slaidit, hyvä. Joo. Eli niin kuin todettiin, niin me kerrotaan tästä Flows of Power -projektista, hankkeesta, joka on siis Suomen Akatemian rahoittama. Ja tässä esitellään meidän pilottitutkimusta, jossa on ollut mukana sitten isompikin porukka tästä meidän koko hankkeesta. Ja tämä esitys perustuu itse asiassa median viestinnässä julkaistuun artikkeliin. Jos olette kiinnostuneita, niin se on kokonaisuudessaan luettavissa tuolla median viestinnän sivuilla. Eli ollaan minä, Antti Kanner, Riikka Erä, Auli Harju, Anu Koivunen, Olli Seuri ja Eetu Mäkelä yhdessä kirjoitettu näistä metaforista, joita esiintyi Sipilän hallituksen kilpailukykysopimusta käsittelevässä journalismissa. Ja kyseessä on siis tällainen pilottitutkimus, ja me valittiin tähän tämä kilpailukykysopimus keissiksi, koska se on hyvin rajatulle ajalle asettuva tapahtuma mediassa, jota käsiteltiin paljon ja joka kosketti hyvin monenlaisia ryhmiä, työntekijöitä, kansalaisia ja ammattiyhdistysliikettä sekä tietysti politiikkaa. Ja tosiaan tässä meidän Vallan virrat Flows of Power -hankkeessa on hyvin keskeistä se, että miten media esittää ja kehystää näitä poliittisia prosesseja. Ja sen takia me haluttiin sitten valita tähän pilottikeissiin joku sellainen hyvin, hyvin mielenkiintoinen poliittinen prosessi. Ja tarkemmin lähdettiin katsomaan siis sitä, että millaisena tämä kilpailukykysopimukseen liittyvä poliittinen prosessi esitettiin metaforisten ilmausten kautta uutis- ja mielipidejournalismissa. Ja me käytettiin tässä teoreettisena taustana esimerkiksi Andrew Chadwickin hybridimediajärjestelmän käsitettä ja sitten Murrau Edelmanin jo vähän vanhempaa ajatusta tämmöisestä poliittisesta spektaakkelista. Ja tietysti en nyt esittele
kikysopimusta sen suuremmin, koska kaikki varmaan muistaa pääpiirteittäin, että mitä silloin tapahtui, mutta siinä ajassahan oli hyvin mielenkiintoisia piirteitä, kuten vaikkapa Sipilän pääministerin televisioitu puhe tai sitten tämä suuri kansalaisten mielenosoitus, että siinä oli hyvin tämmöistä turbulenttia aikaa myöskin politiikassa. Joo, tässä diassa nyt näkyy ehkä lähinnä se niin kuin aineiston mittaluokka, että tässä Flows of Power-hankkeessa koko aineisto on valtava, että puhutaan big datasta ja tuossa näette noi vuodet, eli 20 vuoden niin kuin uutisjournalismiaineisto. Ja tässä hankkeessa kehitetään siis myös metodiikkaa, että miten pystytään niin kuin näin isosta datasta koneellisesti poimimaan ja analysoimaan sitten tätä uutis- tai yleensä journalismia. Ja miten ikään kuin opettaa sille koneelle, että minkä tyyppistä aineistoa journalistiset jutut on. Ja aineisto on siis 4 medialähteestä, kuten tässä näkyy Yleltä, Helsingin Sanomilta, STT:ltä ja Iltalehdestä. Ja tässä tämä hankkeessa on tavallaan 2 tiimiä, että on yhteiskuntatieteiden puolelta Anu Koivusen vetävä tiimi täällä Tampereen yliopistossa ja sitten Helsingissä Eetu Mäkelän vetämä digitaalisten ihmistieteiden puolelta tiimi. Seuraava dia. Ja tosiaan tässä kiky-keissi, tässä pilottitutkimuksessa valittiin sitten vähän pienempi aineisto, eli sitä rajattiin ajallisesti. Siinä oli vuoden 2015 alusta 2016 loppuun, ja sitten sitä rajattiin hakusanoilla. Lisäksi rajattiin eri, varsinkin niin kuin STT:ltä ja Helsingin Sanomista ja Yleltä, tai noin näistä kaikista, niin rajattiin tavallaan osastoittain, että kun oltiin kiinnostuttu tämmöisestä niin kuin poliittisen journalismin keissistä, niin esimerkiksi rajattiin ulos niin kuin kulttuurijutut ja urheilujutut, josta nyt kun puhutaan tässä esityksessä metaforista, niin esimerkiksi urheilustahan niitä metaforia olisi löytynyt, mutta meillä oli tämä tämmöinen poliittinen keissi, niin myös sen takia tällä niin kuin osastovalinnalla tehtiin tätä rajausta. Ja tässä pilottikeississä oli tutkimuskysymyksinä, ketkä pääsevät ääneen ja miten journalismi merkityksellistä. Ja sitten oli tavallaan kolmantena tavoitteena tämä niin kuin metodologia, laskennallinen ja laadullinen kehittäminen. Ja tosiaan tässä esityksessä nyt keskitytään sitten enemmän näihin 2, että tästä ketkä pääsevät ääneen on tulossa sitten erikseen julkaisu myöhemmin. Ja tosiaan oli järkevää tehdä tässä pilotissa semmoisella niin kuin hallittavammalla aineistolla, missä me tutkijat myös ihmissilmin päästiin katsomaan, että mitä se kone löytää. Ja ikään kuin siinä käytiin semmoista vuoropuhelua, että saatiin joku aineisto ja sitten pystyttiin vielä tarkastelemaan, että mitä se pitää sisällään ja esimerkiksi metaforien kohdalla, niin me tutkijat luettiin siitä aineistosta metaforia ja sitten niin kuin ikään kuin konetta opetettiin tunnistamaan, että mitkä ovat metaforia. Ja tosiaan tässä hankkeessa tai tässä esityksessä tässä taustalla olevassa artikkelissa niin tultiin ikään kuin isosta aineistosta sit laadulliseen lähilukuun lopulta, eli niitä metaforia sitten luettiin ihan perinteisesti laadullisen analyysin keinoin, mutta se, että mitkä jutut sieltä tuli tutkijoille, niin se alkuvaiheen rajaus tuli koneellisesti, ja näistä lähiluvussa sitten näistä teksteistä tutkittiin ja tunnistettiin sekä yksittäisiä metaforia että sitten tämmöisiä laajempia
me kutsuttiin niitä metaforamaailmoiksi, ja tavallaan metaforia, jotka liittyy toisiinsa. Ja siis lähiluettiin 120 juttua, ja niistä sitten vielä valittiin 25 juttuja, joista analysoitiin tarkemmin niin kuin metaforia, niiden funktioita, että mitä se metafora tekee siinä kyseisessä jutussa, miten se toimii, minkälaisen niin kuin tulkintakontekstin se, tai kehyksen se avaa. Ja tähän lähilukuun valittiin erityyppisiä juttuja uutisista uutisanalyyseihin, ja oli pääkirjoituksia, kolumneja ja kaikista näistä neljästä eri medialähteestä. Ja sitten Elisa voisi näyttää sen seuraavan dian vielä. Eli tässä nyt vielä sit kuviona tämän kikyprosessin niin kuin kehitys, että tuossa tuommoiset noi pienet pisteet on ikään kuin niitä yksittäisten päivien artikkelimääriä, ja sitten tämä tämmöinen piirretty viiva kuvaaja näyttää tämmöisellä liukuvalla keskiarvolla tasoitetun version, ja tämä meidän tarkastelu keskittyy tässä vaaleanpunaisella, jos se näkyy, tämmöisellä hailakalla punaisella merkittyyn kolmeen tihentymään, joista ensimmäinen oli toukokuussa 2015, tavallaan silloin, kun ne ensimmäiset kikyneuvottelut kariutuivat. Sitten toinen tihentymä oli pakkolakien esittely syyskuussa 2015, ja sitten toi kolmas tihentymä oli siinä keväällä helmi-maaliskuulta 2016, kun oli sit nämä neuvottelut oli ensimmäisen kerran lähellä onnistua. Ja sitten mä heitän taas puheenvuoron Elisalle. Kiitos. Tässä tulee sitten vielä nämä tarkemmat tutkimuskysymykset, eli se, että miten tätä kilpailukykysopimustapausta merkityksellistetään journalismissa. Ja toisaalta sitten tämä, että mitä metaforilla tehdään journalismin kielessä. Eli hyvin voimakkaasti keskityttiin sitten tässä tutkimuksessa tuohon journalismin kielen käyttöön. Ja meillä myöskin yksi tutkimusryhmän jäsen on kielitieteilijä sitä kauttakin myös. Eli niin kuin Auli tuossa jo esittelikin, eli tässä edettiin niin kuin näistä laskennallista siitä menetelmistä laadulliseen lähilukuun, ja tämä oli aika moniportainen tämä prosessi, millä me koko ajan sitten kavennettiin tätä meidän analysoitavaa aineistoa. Ja päädyttiin siis tutkimaan politiikan journalismia metaforien kautta. Ja journalistinen kielihän tässä niin kuin on myöskin sellaista vallankäyttöä ja toisaalta sitten niin kuin myös tiedollista ja affektiivista merkityksellistämistä. Ja hyödynnettiin tätä affektiivisuuden käsitettä sillä tavalla, että tietenkin se liittyy myös metaforiin, mutta me haluttiin niin kuin ymmärtää affektiivisuus tässä tutkimuksessa hyvin laajasti tällaisena kielen kommunikatiivisena ja dialogisena ulottuvuutena ja nojaten esimerkiksi Goffmanin ajatuksiin. Eli me ei ajateltu tässä affektiivisuutta vaan tämmöisinä tunnesanoina tai tunteiden ilmaisemisena tai herättelynä, vaan liitettiin se nimenomaan tähän kielen dialogisuuteen ja merkityksen muodostamiseen, ja sitä kautta ymmärretään se myöskin niin kuin kaiken journalismin ominaisuutena. Eli journalistisessa kielessä tapahtuu tällaista affektiivista merkityksellistämistä, minkä kautta esimerkiksi ohjataan lukijan huomiota tai säädellään etäisyyttä ja läheisyyttä suhteessa lukijoihin. Ja tätä kautta tietysti myös rakennetaan sitä journalismin lukijasuhdetta tai yleisösuhdetta. Ja ajateltiin siis niin, että nämä metaforat, joita kielessä käytetään, saa tässä journalismissa myöskin sekä argumentaatioon että tähän lukijasuhteen rakentamiseen liittyviä tehtäviä. No ihan
käytännössä oikeastaan me löydettiin todella paljon metaforia, eli tässä myöskin se meidän niin kuin jatkuva aineiston tämmöinen tiivistäminen ja kaventaminen edelleen jatkuu, että aineisto oli hyvin runsasta. Mutta sitten kyseisen artikkelin tarpeisiin, niin me keskityttiin sit käyttämään muutamia näitä, mitä me kutsutaan metaforamaailmoiksi. Eli tarkoitetaan tällaisia metaforisia järjestelmiä, jotka koostuvat ajatukset samankaltaisiin asiayhteyksiin johdattelevasta metaforien joukosta. Eli vähän samanlainen ajatus kuin mitä Iina Hellsten on aikoinaan kirjoittanut näistä metaforisista järjestelmistä. Eli metaforamaailmassa niin kuin on tämmöisiä samaan sfääriin kuuluvia metaforisia ilmauksia. Ja keskityttiin tässä nyt, näitä on siis paljon enemmänkin erilaisia metaforamaailmoja, mutta keskityttiin tässä sitten kolmeen, eli matkaan, draamaan ja sotaan. Ja nämä kolme metaforamaailmaa jäsensivät sitten tätä poliittista journalismia tai politiikan tapahtumia. Mä esittelen tässä nyt lyhyesti tarkemmin näitä. Eli matkan metafora myöskin liittyy liikkeeseen. Ja matkan metaforien kautta kuvattiin erityisesti poliittisia prosesseja. Eli esimerkiksi sitä, että millä tavalla nähdään jotenkin niin kuin politiikka eteenpäin menemisenä tai nähtiin Suomen menevän eteenpäin, talouden menevän eteenpäin. Ja se tuotti meidän mukaan käsitystä politiikasta strategisena hallintona ja hallintana, jossa kansalaisten ja lukijoiden rooli jää aika rajatuksi. Ja tässä on joitain esimerkkejä. Esimerkiksi kilpailukykyloikkahan on myöskin liikkeeseen liittyvä metafora. Sitten täällä esiintyy tämmöistä kivinen tie, pitkä tie, kariutuminen erittäin usein. Polku, latu, askel eteenpäin. Ja tässä on muutamia sitaatteja siitä, että millä tavalla tätä liikettä ja matkaa on kuvattu. No sitten draaman sfääri on myöskin hyvin mielenkiintoinen. Siinä otetaan jollain tavalla etäisyyttä politiikan toimijoihin ja sitten kutsutaan myöskin lukijoita seuraamaan politiikkaa etäältä yhdessä tämän journalismin kertojan kanssa, joka ehkä kommentoi ja arvioi myöskin näitä politiikan tapahtumia. Et ehkä tämä voisi liittyä siihen myös, mitä on puhuttu niinku tämmöisestä politiikan pelikehyksestä. Ja näytelmän metaforalla esimerkiksi politiikka voidaan kuvata eliitin vallankäytöksi, jonka seuraajina ja pelinappunoina ovat kansa- ja AY-liikkeen jäsenet, nimenomaan siis tässä kiky-tapauksessa. Ja tässä on nyt vain yksi esimerkki, mut erittäin tämmöinen kauttaaltaan tätä draamakehystä käsittelevä juttu on tämä Tommi Parkkosen Iltalehden näkökulmajuttu, joka on otsikoitu Suuri näytelmä. Ja siinä journalistinen ääni asemoituu niin kuin näytelmän seuraajaksi. Ja sitten tässä puhutaan esimerkiksi viihdeshowsta suhteessa tähän kansalaisten mielenilmaukseen. Eli me ajateltiin, että tässä journalismi ottaa tämän draamametaforan kautta etäisyyttä hallituksen retoriikkaan ja tavoitteisiin. Ja sitten voidaan viedä niin kuin konkreettisista tapahtumista niin kuin huomio pois sinne enemmänkin draaman sfääriin. Ja esimerkiksi tässä kyseisessä jutussa kuvataan kansalaisten mielenilmaus höyryjen puhaltelemiseksi. Eli tavallaan se antaa niin kuin ymmärtää, että tällä kansalaisten mielenilmauksella voi olla merkitystä näille osallistujille itselleen, mutta ei kuitenkaan todellista vaikutus ja valtaa. Mutta samalla myös, kun tapahtumia dramatisoidaan tällaisena niin kuin poliittisen spektaakkelin tai,
tai poliittisen draaman sfäärissä, niin myöskin tuodaan niin kuin tällä draaman metaforalla, luodaan tunnetta läsnäolosta. No sitten kolmantena oli sitten tämä sodan metafora maailma, joka liittyy hyvin paljon sitten tietenkin, kun tässä oli kyseessä hallituksen ja ammattiyhdistysliikkeen välinen voimakas konflikti, niin sotakuvasto tietenkin liittyy siihen. Sotahan on voimakas, mutta voi olla myös hyvin kulunut metafora, että voidaan puhua vaikka sodasta huumeita vastaan tai taistelusta pandemiaa vastaan. Ja näitä sotametaforia esiintyi meidän aineistossa erityisesti siinä syksyllä 2015, jolloin Sipilän hallitus esitteli nämä pakkolaeiksi nimetyt toimet, jotka heikensi voimakkaasti kansalaisten työehtoja ja sai sitten niin kuin monia toimijoita liikkeelle ja protestoimaan. Ja me tulkitsimme niin, että tässä kohdassa journalismi toimi voimakkaasti työmarkkinajärjestöjen poliittisen viestin välittäjänä. Ja tällaiset sanat, joita käytettiin journalismissa, kuten sodanjulistus tai myrkky, tarjosivat lukijoille kutsun tämän poliittisen kiistelyn piiriin ja toimivat siten tällaisena affektiivisena journalismin kielen käytäntönä. Täällä esiintyi sellaisia metaforia kuin sodan julistus tai tuhoaminen, murskaaminen. Ja ne tietenkin kertoi vastakkainasettelusta ja kamppailusta ja virittivät tähän maailmaan. Ja esimerkiksi yksi mielenkiintoinen metafora on tämä ruutitynnyri, joka voi räjähtää joka useassakin ajassa niin kuin eri pisteissä tätä uutisointia esiintyi. No sitten ihan viimeiseksi mä esittelen tämän meidän metaforamyrskyjen ajatuksen, vaikka aika alkaa olla jo vähän vähitellen lopulla, mutta mä luulen, että mä juuri ehdin. Eli me huomattiin tätä laadullista analyysiä tehtäessä, että täällä esiintyy myös sellaisia metaforia tai sellaisia juttuja, joissa metaforia käytetään niin kuin hyvinkin yllättävästi, hämmentävästi tai jopa huvittavasti. Ja me nimettiin metaforamyrskyiksi tällaiset jaksot, joissa metaforien maailmat sekoittuvat ja niitä yhdistellään ja ne kasautuvat, linkittyvät toisiinsa. Ja me ajateltiin, että tämä metaforamyrsky on yksi sellainen käytäntö, jolla nostatetaan ehkä sitä jutun intensiteettiä ja pyritään tulemaan lukijan lähelle. Ja näissä siis niin kuin tunnereaktioita voidaan myös herättää, mutta niin kuin jollain lailla se nostattaa sitä intensiteettiä, että on tällaisia hämmentäviä ja yllättäviä metaforia tuotu yhteen. Tässä on myös muutamia esimerkkejä siitä, että esimerkiksi tuo STT:n juttu 8.9. niin siinä todettiin, että hallitus kävelee työelämän kiristyspaketillaan rajulla tavalla työmarkkinajärjestöjen yli. Eli ei kauhean looginen metafora. Ja sitten täällä on just tämmöisiä kuin jättisaalis tai mustapekka, ja jonka jälkeen kilpailukyky loikkaa, hypätään taaksepäin. Eli toki näkökulmajutuissa mahdollisesti nämä on vähän yleisempiä nämä metaforamyrskyt. No ihan lopuksi sitten. Tässä ei tietenkään ole mitään uutta sinänsä, että politiikkaa käsitteellistetään matkana, sotana tai draamana, mutta me haluttiinkin tässä näyttää se ajatus siitä, että miten niin kuin tämän narratiivisen tason lisäksi nämä metaforat toimii myös sillä affektiivisella tasolla. Eli toisaalta sen voi tarjota lukijalle tämän affektiivisen position, että katsotaan etäältä tai yhdessä journalismin kertojan kanssa näitä tapahtumia. Toisaalta sitten niin kuin sanaston tasolla ne metaforiset ilmaukset voi lisätä affektiivista intensiteettiä ja viitata esimerkiksi kulttuurisesti latautuneisiin kohteisiin. Ja sitten toisaalta, niin kuin, että sen lisäksi, että oli näitä sisäisesti koherentteja metaforajärjestelmiä, metaforamaailmoja, niin käytettiin myös tällaisia epäkoherentteja, ristiriitaisia metaforamyrskyjä. Tämä me tulkittiin affektiiviseksi.
Ja totesimme sit myös lopuksi, että metaforat liittyy myös journalismin yleisösuhteen rakentamiseen. Siinäpä se. Kiitos ja anteeksi, että meni vähän nyt vähän yliajalle. Kiitos kaikille esittäjille ja annan nyt Kimmo Elolle sitten tämän kysymysten poiminnan ja nostamisen meille kaikille esittäjille.